Jorge Cardoso. Jorge Cardoson Milonga. Cardoso on kitaristi, säveltäjä, pedagogi, musiikin tutkija, argentiinalainen. Taitaa asua Espanjassa nykyään, on Suomessakin paljon käynyt. Tämä on varmaan Cardoson ehdottomasti soitetuimpia teoksia. Ja hyvin tyypillinen milonga, jossa tämä rytmi kulkee tälleen YKK. Tämä on sama mitä piazzolla pitää hyödyntää tämä jaottelu. Varmaan kaikessa mitä hän on säveltänyt. Tervetuloa tänne. Kiitos. Tähän hieneen lauantai, tätä Matineaa. Soitan tosiaan argentinalaista musiikkia, muutamia kappaleita. Jatketaan. Tämä on piazzollalla. Milonga del Angel. Mulla muuten täytyy mainita, että mulla on uusi kitara. Tää on ihan ensimmäisiä konsertteja, missä mä tällä julkisia esiintymisiä, mitä mä tällä soitan. Yhden levyn olen jo tehnyt tällä, mutta nyt alkaa tää konsertointi tällä soittelu. Kanadalainen. Thank you.
Tiedätkö, olisi äänes 60-luvun lopulla, 70-luvun alkupuolella vuoden ajat. Ja voi hyvinkin verrata vaikka Vivaldin vuoden aikoihin. Piazzolla oli vain tällainen toinen näkökulma vuoden aikoihin. Hän oli Buenos Airesista kotoisin, niin hän säräsi Buenos Airesin vuoden ajan. Ja näitä osia kutsutaan, esimerkiksi syksy on Otonio Portenio. Tämä Otonio tarkoittaa siis syksyä ja Portenio on tämmöinen termi, mitä argentinalaiset ystäväni ovat monesti minulle selventäneet, että mitä se on. Sitä siis viittaa Buenos Airesiin tai Buenos Airesilaiseen ihmiseen. Eli tämä seuraava kappale, mitä soitan, Otonio Portenio, niin voisi suomentaa, että syksy Buenos Airesissa. Muodoltaan tällaisia jakautuu tämmöisiin selkeisiin jaksoihin, että on nopea hidas. Tämä on hyvä esimerkki tällaisesta, tulette huomaamaan, kun aika ikään kuin vähän pysähtyy, että taas lähtee liikkeelle.
mielestä ihan näistä neljästä se kaikista läheisin jotenkin. Tämä on mun mielestä myös tämä tulkinnalliselta Anniltaan varmasti myös näistä runoista. Retratos.
tullut aika viimeiseen kappaleen. Palataan vähän sinne alkuun. Jorge Cardoson kappaleen soitin sen ensimmäisenä ja soitan hänen sovituksensa nytten sitä hyvin kuuluisesta laulusta Alfonsina y el Mar, jonka on säädätänyt Ariel Ramirez. Eikä sinulla ole. Kiitos kovasti tästä pienestä tuokiosta ja toivottavasti tavataan taas samoissa meiningeissä uudestaan. Niin, tää on siis Zamba on tän tyylilajin, missä tää on sävelletty tää tanssi, mihin tää on sävelletty tää kappale. Tästä tulee tämmönen, tuutte kuulemaan tämmöstä, miten mun kynnet napsahtaa tähän näin kieliin. Tää tekniikka on tämmönen chasquido. Tyyminen tekniikka, jota mä oon yrittänyt pari vuotta jo itseasiassa opetella. Mä just näin chileistä kollegaan, joka yritti tuolla Skotlannissa, missä oltiin samalla festivaalilla soittamassa, yritti mulle näyttää, miten se menee. Se on kyllä niin pirun vaikea, että ei tämmönen pohjoisen asukki, ei tällaisia ihan heti opi, mutta kokeillaan. Sosa teki tämän kuuluisaksi tämän laulun. Vuonna 69 muistaakseni ilmestynyt tämä levy. Suomessa tämän on levyttänyt Anneli Saaristo muistaakseni.